Ja se on Miika the Machine täällä morjesta. Ja kuten kaikki tietää, kaikkia täytyy kokeilla paitsi kansantansseja ja liian pieniä kenkiä. Siispä nyt aion pelata kauhupelejä teidän iloksi. Ja katsotaan mitä siitä tulee. Mä oon aika säikky. Mut mä katon paljon myös YouTubesta, kun muut pelaa niitä kauhupelejä, niin mun mielestä nyt on korkea aika ruveta itekin pelaamaan niitä ja kattoo, että mitenkä se homma sujuu. Pikkasen on tätä jo testannut, mä about tiedän mitä tässä pitää tehdä. Ei me ihan perseilyksi tämä videon alku. Mun mielestä tää on aika simppeli, että tässä on jotain apinoita, mitä meidän täytyy juosta karkuun. It is done! Now my faith lies in darkness. Aika kohtalokasta. Mulla on muuten jätskiä tässä, mutta täytyy syödä vähän jädeä samalla. Ei pelota sit niin paljon. Another one. How nice Okay. to have some company again. Company. Give me your company. No. Come over here. I thought. Don't I look thought so you'd be bigger. confused. Kiva, I kun know se heti everything alkaa you've got hidden haukkumaan in tässä. that brain of yours. Olen I know pieni all the mies, minkä terrible mä things sille you've done. mahdan. So many good. Ha! Nyt But mä oon now niin your time, loukkaantunut you sulle, että ei can't go kiinnosta. Only death awaits you there now. Kuulostaa ihan hyvältä diililtä. Kuolema Fear not, odottaa. love. You've got potential. I see it in. Joo. Ruvetaan tykittää. Juostaa vähän apinoita karkuun. Beer's Ballroom. The pieces to a powerful ring are Mitäs hidden meillä toimii? in night. Halaa. Mennään tän. No kädenkuva, mut mitä ei tapa. Talk to the hand. Voinko mä kuolla, jos mä menen tästä? En mä pääse siitä. Tää ei osaa hypätä. Tää vaan juoksee. Okei, tää on ainoa paikka, mihin me päästään näköjään. Clock's ticking. Mennään apinataloon. Monkey business. Okay. The best kind of business. What a charming little hotel. Bring back Welcome. any Breakfast memories? and murder. Free every day until 10 am. Onneksi kello on jo paljon enemmän. Paskaa hotelli. Kerropas se. Oi! Se olikin vain pahvista tehty. Oletko sinäkin pahvia? Haloo! Toi ei oo pahvia. Mikäs se sinä oot? Hyi! Jumpskare! Joo, mä oon todella huono pelaamaan pelejä. Mä pelasin Amnesiaa joskus 10 vuotta sitten. Mä traumatisoiduin niin pahasti, että mä jouduin lopettaa kauhupelien pelaamisen ikuisiksi ajoiksi. Kokeillaan, jos mä nyt oisin Going riittävän aikuinen, et mua ei pelota liikaa. Now listen closely. Each Kuulostaa crystal is a kohtalokkaalta. remnant of one who has met their end here. Haloo, Gather them all, kuka siellä? and the first ring piece will be yours. Kuka siellä? One more thing. You're not alone. There are monsters in here, and they're looking for you. Onko ne tämän Here, näköisiä you'll need this. monstereita? It can detect each shard's location. It was left by the last Hello. guest to disappoint me here. A very clever girl, just not a very fast runner. Enough instruction. Break those boards and let's get this party started. Ihan vitu kuumottavaa. Haloo. Mistä se tulee? Mistä se tulee? You're making it pretty Mitä easy to root for the monkeys. vittua? Meni ihan kananlihalle. Nyt täytyy ottaa vähän jätskiä. Oikeesti, mun tarvii hankkia semmonen sykemittari kanssa. Mä säikähdän ihan kauheesti. Niinku... Miten mä pääsen noita karkuun?
jos se tulee vittu kahdesta suunnasta. Hyvää jäätelöä. Okei, kokeillaan nyt vielä, sit mun täytyy miettiä jotain ihan oikeata strategiaa. Okei, eli se ääni muuttuu aina, kun se tulee lähemmäs. Oho, sieltä se tulee. Sieltä se tulee! Se tulee! Mihin vittuun mä nyt menen? Mä en yhtään kattonut karttaa! Rupes kuumottaa liikaa! Missä se on? Etpäs arvannutkaan, että minä tuun täältä ja sanon, että oikeesti kaikki on ihan hyvin. Okei. Hei, tää ovi aukesi äsken. Se tulee! Se tulee! It's coming! Se tulee! You're making it pretty easy to root for the monkey. Saankohan mä vittu joku sydänkohtauksen kohta. Mut sit kun mä lähden karkuun, niin mulla ei oo mitään, mä vaan vittu juoksen. Mä en tiedä mihin mä menen. Ja sit se saattaa tulla sieltä jostain perästä. Täytyy nyt koettaa. Se yksi ovi oli auki yhdessä kohti tossa. Eli mun pitää päästä niinku, mä menen tähän. Se on nyt jossain. Katsotaan kummasta suunnasta se tulee. Okei. Hello there. Tulee tuolta. Noniin. Sitten me lähdetään vaan vitun kyytiä. Menee tänne. Tänne. Ai, siellä oli apina! Siellä oli apina! Hyi vittu! Nyt mä juoksen sitä karkuun. Okei, missä nyt ollaan? Ei, nyt mulla ei ole mitään haju, nyt mä vaan juoksen, koska mua kuumottaa niin saatanasti. Okei, nyt se soundi loppu taas. Ai, nyt tuli molemmista suunnista, mä en voinut tehdä mitään! Ja nyt mä oon kuollut. Hei. Joo. Musta tuntuu, että tää riittää ekalle illalle. Ihan sairasta. Jos joku nyt ihmeen kaupalla sattuu katsomaan tänne asti tätä, niin ehdottakaa mulle hyviä pelejä. Hyviä ja pelottavia pelejä, mitä te haluatte nähdä, että mä pelaan. Niin kyllä mä kaikkea kokeilen ihan mielelläni. Voidaan saada ihan kivojakin reaktioita siitä sitten. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Hei hei! Minä jatkan nyt jäätelön syömistä. Hei hei!